Tervetuloa takaisin Predator Mastersin pariin. Tässä kilpailussahan kalastetaan 3 Suomen yleisintä petokalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Ohjelmassa Suomen taitoimet kalastajat kalastaa näitä kalalajeja 3 eri vesistöistä 3 päivän ajan. Saimaalla kisatun ahvenpäivän jälkeen nyt on kuhapäivä, ollaan Kivijärvellä. Ensimmäisen päivän jälkeen Garmin oli johdossa ja nyt tässä vaiheessa piikkipaikkaa kuhapäivänä pitää Lowrance. Jännittävän kisatunnelman lisäksi nämä kalastajat jakaa paljon vinkkejä hyvistä kalastustekniikoista ja uusista välineistä, joiden avulla säkin tulet varmasti paremmaksi kalastajaksi. Joukkueita on 4, käydään ne vielä läpi. Team Lowrance, Antti Kalliosaari ja Pyry Granlund. Team Mercury North Silver, Toni Pohjalainen ja Teemu Hiltunen. Team Garmin, Saku Laaksonen ja Tomi Tikkanen. Sekä Team Ruoto, Kalle Koivusalo ja Janne Huhtanen. Näiden kilpailijoiden ennätyskaloja ja kisamenestyksiä voit käydä katsomassa Kanal Outdoorin Facebookista ja Instagramista. Nyt jatketaan kisaa. Predator Mastersissa mukana Ruoto, Lowrance, Garmin, North Silver Mercury, Patriot Savage Gear, Kalastus.com, Kalastuslehti, Karhupirtit, Kalastuskanava ja SVK. Ideanahan on kalastaa 5 suurinta kalaa jokaisesta kalalajista, eli ahvenesta, kuhasta ja hauesta. Otetaanpa säännöt vielä kerran. Predator Masters-kilpailussa pisteitä jaetaan kaikista 3 kalalajista ja lisäksi niin sanottuja Big Five-pisteitä. Kuhan kalastuksessa 5 suurimman kuhan yhteispituus ratkaisee, alamitta on 45 senttimetriä ja pisteitä jaetaan sijoitusten mukaan. Big Five-laskennassa joukkueen pisimmän hauen, pisimmän kuhan ja 3 pisimmän ahvenen yhteispituus koko 3-päiväisen kilpailun aikana ratkaisee Big Five-pisteet. Kun kaikki nämä pisteet lasketaan yhteen, ratkeaa kilpailun voittaja. Tämä on siitä erikoinen järvi, että tässä on 2 puolta. Toinen puoli on selkeästi kirkasvetisempi ja nyt ollaan täällä sameella puolella. Ja kaikki tiimit näyttää tulleet tänne sameelle puolelle. Tämän sameen ja kirkkaan puolen erottaa toisistaan tosi kapea kanava ja sitä pitkin kilpailut on joutunut tänne tulemaan. Käynnistellään pikkuhiljaa kisaa Kivijärvellä, mutta käydään sitä ennen läpi aamupäivän tilanne. Lowrance on tukevassa johdossa 219 sentillä. North Silver Mercury onnistui saamaan pari todella nättiä kuhaa ja yhteispituus tällä hetkellä 160 senttiä. Garminilla on 156 senttiä ja Ruodolla 144. Meidän tarvitsisi tosiaan saada vielä se yksi mittakala nyt ainakin sieltä, että saadaan se kortti täyteen ja sen jälkeen sitten aletaankin vähän enemmän vauhdilla luottaa noita alueita ja koitetaan sieltä sitten saada sitten se oikeasti iso kala ja toivotaan, että se nyt tulisi tässä kohta jo vastaan. Ja onhan niitä tossa tullut, mutta ei sellaista vielä, mikä olisi lyönyt meidän pyytöihin kiinni. Me tarvitaan yksi sellainen plus 80 riittää meille käytännössä turvaamaan. Selustaa. Niin, 60 ei vielä riitä. Aamusta oli selkeästi havaittavissa se, että osa tiimeistä halusi niin sanotusti kortin täyteen, eli 5 mittakuhaa kortille. Tällä hetkellä Lowrance on ainut tiimi, milloin on kortti täynnä, eli he voi turvallisin mielin lähteä nyt metsästää vaan isoja kaloja. Lähdetään hakemaan ensiksi Patriot XXX. Niin oli muuten. Virvelisetti. No niin, Lowrancen Pyry ja Antti käytti tauon hyväksi ja kävi hakemaan vähän lisää kalavehkeitä ja nyt alkaa kuulemma nousee sitten iso kalaa Lowrancelle. Aivan käsittämätöntä, kuinka tehokas tällainen Active Targettikin on niinku erikokoisten kalojen kalastuksessa. Et vaatii vaan paljon sitä, että opettelee lukea sitä näyttöä ja kokeilee, niinku, että mitä siellä sitten todellisuudessa on. Että se vasta sitten kertoo, että kun sä saat sen pinnan päälle, että mikä kala siellä on ja näin. Mutta siinä on niinku todella monikäyttöinen elektroniikka. Uusi elektroniikka tarjoaa jännittäviä hetkiä juuri silloin, kun kala tutkii viehettä. Ottikin. Kuhasetiksi uusi Savage Gearin kela, SG6 ja SG4-sarjan vapaa
7,3 jalkainen, niin soveltuu ihan loistavasti tällaisen ruokakauhan hankintaan. Hyvä. Hyppivä jyvä. Näin Mika Silvastia lainate. Kiitos, että mä sain onkin yhden kalan. Tässä mun takana on Toni Pohjalainen ja Teemu Hiltunen. Toni Pohjalainen on tämän kaikulaten kalastuksen pioneerei Suomessa. Ja tästä näkeekin, että heillä on nyt kala tuossa alla. Siellä vertsutetaan, eli pudotetaan uistita suoraan sen kalan yläpuolelle. No niin, nyt nähtiin viistoluotaimessa hyvä kala jäi tonne oikealle puolelle. Käännetään vähän venettä sinne Vinjalin lenkin kautta täältä ja ruvetaan hakemaan sitä tuonne live-näkymään. Katsotaan, jos saatais vähän isompaa kalaa näkyviin. Tämä kalastusmuoto vaatii tiimityöskentelyä, eli siinä täytyy saumattomasti pelata yhteen. Veneen kapteenilta ja kuljettajalta se vaatii tosi hyvää veneen käsittelyä, että saadaan pidetty vene just oikeassa asennossa ja samaan aikaan pidettyä kala siinä anturin keilassa, että se näkyy näytöllä. Tämä kalastusmuoto näyttää helpolta, mutta sitä se ei todellakaan ole. Se on yllättävän vaikeaa ja aina taas Tonin kertoo, mikä siinä on vaikeaa. Niin sanottu live-kalastus onkin parhaimmillaan aika tehokasta, niin kyllä siinä oikeastaan omat semmoiset vaikeudetkin on olemassa, että varsinkin isojen kalojen kanssa monta kertaa niin syöntiikkunat on tosi lyhkäisiä, että siihen pitää oikeasti osua sitten hyvin ajoitus, että saa nuo isommat kalat ottaa kiinni. Ja sama homma ihan tulee pienempikin kalojen kanssa, että laitepuoli kummasti aina auttaa niiden löytämisessä, mutta kala silti tekee aina sen viimeisen päätöksen tässäkin asiassa. Hei, meillä olisi täällä kala. Meillä olisi ihan oikeasti nyt kala. Missä sä näet? Tuolla. Katsotaan nyt mikä tuolla on tilanne. Ei jotain enää. Ei jotain enää, ei. Mennään seuraavalle kalalle. Siinä olisi ollut Easy 80-korttia. Ehkä noita joku osa onkin ja me ollaan Antinkaan kyllä aika samoin linjoilla. Että se on se ensimmäinen mahdollisuus, mikä sulla tulee siihen kalaan ja jos ei se siitä kelpuuta, niin sit ne on kyllä tosi vaikeita saamaan. Live-luotaimessa pystyy, kun näitä vähän aikaa kattelee ja tutkiskelee, niin pystyy erottamaan hauen ja kuhan käyttäytymisen selkeästi toisistansa. Tossakin äsken makas ihan pohjalla kala ja mä heitin sille ja sieltä näki heti, että se on hauki, mikä sieltä alkoi nostaa päätänsä, niin mä kelasin vehkeä pois vaan edestä ja jatkettiin matkaa, kun kuhia tänne on kalastaan tultu. Nyt tultiin tänne vähän syvänteiden välissä, on tällä vähän matalampi alue. Tasainen, niin tullaan tästä yli ja luodataan samaan, niin sinnekin heti yksi kössi. Nyt ollaan Kivijärven niin sanotulla sameella puolella ja itse asiassa tässä kun katsoo tonne päin, niin tuossa on kaikki 4 joukkuetta näköetäisyydellä. Tuossa on pari syvännettä. Syvin kohta taitaa olla reilu 12 metriä ja sen ympärillä nuo joukkueet näyttää pyörivän. Ja siellä välivedessä on myös löydetty kaikkein suurimmat kalat tähän mennessä. Suurin kala on ollut 90 senttiä ja tuossa kun ollaan kilpailijoiden kanssa juteltu, niin melkein metrin kuhia siellä on kuulemma näkynyt, mutta ei ole saatu ottamaan. Siirrytään kohti meidän aloituspaikkaa, että siellä me nähtiin iso kuha. Me puuttuu kortilta 1 kuha vielä ja sitten meidän pitäisi saada se niin sanottu big white kuha vielä jostain raavittu. Tässä vielä on aikaa, kun se isommat kuhat näyttää olevan tuolla monttujen reunoilla. Kiitos. Mut sitä voi tarjota niin monenlaista, tiiätsä? Voi tarjota isoa, voi tarjota pientä, vähän niinku sen mukaan. 20-senttinen jaska, jos se mitä tarjotaan ensimmäisenä. Ei se on sopiva, kyllä. Nimenomaan ei ole sopiva. Onhan. Sitä voidaan tarjota, mutta ihan vihon viimeisenä. Hei, jos sä haluat ihan oikeesti saada kalaa, niin nyt vaan kuuntele. Älä viitti. Ollaan mun mielestä tähän alta me ollaan saatu aika hyvällä prosentilla kuitenkin mitä isoja mitä ollaan nähty. Niin me oltais saatu siitä yksi hyvä kala vielä, jos Mietit siinäkin, kun olisi ihan oikeesti ollut oikeet välineet. Niin ja mitä tapahtui? Sä tiputit sille sen sun 7-tuumaisen, jonka se hylkäs välittömästi. Siihen kävi just niin. Mä muistan mistä ne puhut. Sitten se on se pikkujiki, johon se olisi iskenyt, mutta sä vedit sen piu. Joskus käy näin. Tulee. Hyvä. Ei. Pikku källiäi. Vaihdatko se vihreä sinne? Ei. No miksi sä et voi vaihtaa? Ei se musta oo se. Mä vaihan sen.
vettä tiputetaan sille. Kato tätä vettä, et sä voi laittaa tätä älä laita. Mä moekkakuhankin sanonut tällä. Jos sulla on vihreä kela ja vihreä vapaa, niin ei tarkoita, että uistimenkin pitää aina olla vihreä. Ja vihreät siimatkin on. Niin vihreä lippis on jätkällä. Vihreä mies. Kuha tykkää kamoväristä. Jos seuraava laukoo tähän ykkösellä, niin sitten mä uskon, että tää on hyvä ja pidetään tää. Mutta jos ei ota, niin sitten ei ota. Moottorit käyntiin ja lähtiin vähän luotaamaan. Saatiin tosta yhdestä paikasta montun penkan reunalta hyvin kortti täyteen. Pieniä NS-kisakuhia ja nyt on sitten idea, että etittäisiin pelkästään vähän niitä rapeampia kaloja ja pyöritään tässä pikkusen ja katsellaan viistossa mitä näkyy ja sitten toki myös tuolla Active Targetilla samalla, mutta pyritään siihen, että poimitaan tuolta viistosta ne oikeasti isot kalat sitten vaan ja sitten Active Targetilla sen jälkeen lähdetään katsoa niille tarkka suunta ja mennään onkimaan niitä sitten joko heittämällä tai tiputtamalla. Riippuu vähän kumpi onkin, että Pyry haluaa heittää ja mä haluan tiputtaa. Nyt pitäisi kyllä jo nähdä. Kato. Hagertson. Hagertsonko vai kuhako se sieltä tulee? En tiedä, mutta iso. Ihan kuha, mutta on hyvä hauki. On pinu hyvä hauki. Yes! Sieltä tuli. Taustalla on Ruodon tiimi. Ne onnistuu just äsken kalastaa hyvän kokoisen hauen. Eli kuhapäivänäkin voidaan kalastaa haukea silloin, kun haetaan Big Five haukea. Tuo oli niin iso hauke, että toi varmasti menee heidän Big Five, ainakin tällä hetkellä. Saattaa pysyä siinä koko kilpailunkin. Hienoa. Hienoa, Janne. Kyllä se sieltä pohjasta kaivettiin. Pohjajuna. Joo, tässä kuhapäivän kesken niin löydettiin tämmönen hauki tuosta pohjasta makaamasta. Tuosta penkan reunalta ja ajateltiin se onkin siitä vielä kyytiin. Se löytyi oikeastaan niinku yhdistelmällä tätä live-luotausta ja tätä viistoluotausta. Elikkä me löydettiin siitä se hauki pohjasta. Se näkyy tuolla viistossa ja livessä samaan aikaan. Se on pikkusen pitkulaisemman mallinen kuin toi kuha. Kuha antaa monesti pikkusen voimakkaamman signaalin tuolta luotaimesta. Se on vähän kirkkaampi, mutta yleensä vähän lyhyempi kaiku tuolla ja varjo, mikäli nähdään, että jos se on irti pohjasta, niin varjo on yleensä paljon pyöreämpi. Tuon pystyy kyllä tosi selkeästi sanoa haues, koska se oli tuo pitkulaisesti meni pohjaa pitkin, niin nähtiin, että jos se olisi ollut kuha, niin se olisi tullut huomattavasti enemmän irti sieltä pohjasta se kaikusignaali. Ja siihen päästiin sitten, oli tosi tarkka kala toki, että päästiin onneksi monta kertaa tarjoon sille, kun se oli paikallaan pohjassa ja useamman kerran, mutta vaati ihan kyllä semmoista 5 sentin hienosäätöä tuossa heitossa, että saatiin se just oikealle kohdalle ja sitten se kala nousi sieltä pohjasta irti ja kävi jikin hakemassa. Ja lähdin ihan suoraan tuollaisella vertsujikillä, kun se kala oli pohjassa, niin sillä yleensä pääsee tarjoa aika hyvin. Nyt oli käytössä toi Savage Monster Slugi. Tuossa on se 20-senttinen malli. Siinä mulla on 40 gramman painopää ja sitten stingerikoukut tuossa selässä. Perukkaina mulla oli 1,2 millinen fluoro. Ja siihen 0,30 kuitu, niin sillä uskaltaa antaa ihan rohkeasti painetta sille kalalle, ettei tarvi miettiä, että hajoako vehkeet. Kelana mulla oli uusi Daiwan Tatulion. On erinomainen kela haueheittoa. Tässä on vahva jarru, täysin ruostumattomat laakerit, jolloin pystytään kalastamaan merelläkin aika lailla huoletta. Ja oli kyllä todella mukava vääntää kalan kanssa tossakin, että ei kyllä voima loppunut kesken. Ja vapana mulla oli toi Saksa Shady up to 150 grammaa, tai nykyisesti up to 120 grammaa. Hieman muutettiin mallia tähän uuteen sarjaan, mikä meille saapuu nyt tässä vuodenvaihteen kohdilla varastoon. Niin on erinomainen vapa niin haukihommiin kuin sitten tämmöiseen se kuhan tai hauen vertsuttamiseen. Ihan ei se ihan niin iso. No, mutta se on hyvä. Irtos haavi. Älä! Joo.
Tämmöseen 8-tuumaseen Bultiisiin väris headlight. Painoo parit kassit naamas. 10 grammaa. Naulasko sikalimppu. Omassa kuhan kalastuksessa melkein kaikuluotajan puolelta niin tärkein työkalu on tää viistokaikuluota. Ja nyt nähdään tossa, että tohon jäi 2 kuhaa veneen oikealle puolelle. Toinen 10 metriä, toinen vajaan 20 metrin päähän tuosta anturista oikealle puolelle. Näkyy tämmösinä valkoisina jyvinä täällä pohjan päällä. Nyt siinä tuli tommonen tiukka rypäs tohon kanssa oikealle puolelle. Siinä on pikkukalaparvi tosi tiukassa nipussa. Ja sitten monta kertaa sitten niiden ympäriltä saattaa löytää jotain petokaloja syömistä. Saanko Eitä. Voi vauhdin. Kyllä, 48 se. 48. Käsissä tällainen Savitskieri SG4 sarjalainen ja tällä mä oon kuhaa itse tuolla Savovesillä jonkun verran täsmännyt ja tää sopii mun mielestä todella hyvin siihen nimenomaan täsmäheittoon, että silloin kun ei haeta sitä ihan enkkakalaa, ihan älyttömän iso kalaa, niin tää 40-80 grammaa ainakin itellä toiminut ja tässä riittää tää tartutusvoima, että tää on 7,3 jalkaa pitkiä, todella kevyt settiä. Kuhan kalastuksessa on oikeastaan 2 eri tekniikkaa, eli jos lähdetään niin sanotusti pohjalinja jiggaamaan, eli pompotellaan jigiä pohjalla, niin silloin monesti kalojen maksimikoko rupeaa olemaan siinä 60 sentissä. Sitä suuremmat kalat on monesti niin sanottuja välivesikaloja, eli ne uiskelee tuolla syvän päällä ja välivedessä. Ja niitä kaloja on aika vaikea tavoittaa, ellei sitten ole elektroniikkaa, että nähdään ne kalat. Sen takia noi tiimit kalastaa noilla live-luotaimilla, että ne näkee ne kalat ja pystyy täsmä heittämään, eli heittämään niin suoraan nenän eteen niille kaloille ja yrittää niitä saada ottamaan sieltä. On. Nyt on kiinni, otti uudestaan. Kortti täynnä. Jes, hieno. Se yritti siihen kerran. Juu. Predator Masters on näistä kalastuskilpailuista ehkä kaikkein vaativin, sillä siinä pitää osaa kalastaa 3 eri kalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea, 3 ihan erityyppisestä vesistöstä. Ja kun puhutaan kalastustekniikoista, niin näillä kaikilla 3 kalalajilla on eri tekniikat, millä niitä kalastetaan. Se, että osaa hyvin kalastaa haukea matalasta vedestä, ei sitä autakaan enää siinä, kun lähdetään Saimaalle isosta järvestä etsiä ahventa. Tai sitten tullaan tämmöiseen monimuotoiseen järveen etsiä kuhia. Jokainen vaatii omat taitonsa ja tässä kisassa ne punnitaan. Ruoan jälkeen niin löytynyt uusi viehe, jolla me ollaan saatu kalat ottaa. Tässä on toi Keitekin Easy Shineri, erittäin pehmeätä elastista materiaalia oleva jigi, joka ui tosi herkästi, kohtuullisen kapealla rungolla. Ja värinä meillä on ollut toi Arkansas Shineri, tommonen hyvin luonnollinen väri. Ja se on myös 10 nuppia pujotettu ja 2/0 koukulla, niin se on tähän kuhahommiin just passeli. Ja tää on se 4,5 tuumainen eli 11,5 senttinen malli. Niin. Hyvät katsojat, nyt kannattaa laittaa korvat hörölle. Yksi Suomen taitavimmista sisävesikalastajista kertoo, miten lähteä etsimään kuhia isosta vesistöstä ilman aikaisempaa kokemusta. Kyseessä on Saimaa, missä joukkueet treenasivat ennen varsinaista kisan alkua. Tämmöisessä isommassa kirkkaassa vesistössä, kun lähdetään miettimään kuhan kalastusta, niin lähtökohtana tällä kun vesi on todella kirkasta, niin mä lähtisin etsiin ihan ensimmäisenä pienemmiltä vesialueilta vähän sameempaa vettä. Eli kuha hakeutuu samassa vesistössä lähestulkoon aina alueisiin, missä on vähän pienempi näkösyvyys ja vesi on vähän sameampaa. Jos lähdetään miettimään tätä isompaa vesialuetta, että mistä me lähdettäisiin kuhaa täältä etsimään, niin mä lähtisin miettimään, että missä täällä meillä on sameinta vettä. Eli käytännössä lähtisin hakemaan tänne vesistöön laskevia jokia ja niiden suistoalueita ja tutkimaan sitä kautta esimerkiksi ilmakuvista veden väriä ja sitä kautta hahmottamaan, mikä saattaisi olla paras kuha-alue. Voisi olettaa, että näiden vesistöjen veden väri on vähän tummempaa, mitä tämä koko ison selän vesi on.
Niin ihan täältä pohjalta mä lähtisin kattoon alueita ja sitten niiden perusteella pohjakäyrien mukaan valittisin monimuotoisimpia alueita, mistä lähdettäisiin kuhaa etsiin tällä syksyaikaa. Mutta joka tapauksessa se veden väri täällä on semmonen, että kuha on tällä syksystä aika todennäköisesti suhteellisen syvällä. Eli tässä on hyvä alue, kun meillä on vähän vettä. Tuossa on syvää uomaa ja paljon 10 metrin molemmin puolin löytyvää vesialuetta. Mitä mä lähden täältä viistoluotaimesta tarkkailemaan, niin mä etsin meiltä semmosia vähän riisinjyvätyyppisiä kaikuja täältä viistokeilan signaalista. Ja kuhan tunnistaa viistossa siitä, että se on pitkämäinen kaiku. Ja monta kertaa alueessa, missä on kuhaa, niitä on useampia. Ja sitten kun mä haluan vielä varmistaa, että onko kyseessä kuha vai mikä kalalaji, niin mä monesti ajan lähelle kalaa ja pienennän liveskoperangea, niin tällä menetelmällä pystytään hyvin todentamaan, mikä kalalaji meillä on kyseessä. Hauen tunnistaa viistokaikuluotaimessa sen pitkämäisen profiilin perusteella. Ja jos me nyt mietittäisiin, että miten se nyt eroaa tuolla kuhasta, niin vielä semmoinen asia, että hauki on monta kertaa vielä kirkkaamman näköinen viistossa kuin kuha. Eli johtuu sen kalan pinnasta, kalan nahkasta, niin hauki kuvantuu viistossa paljon kirkkaampana monta kertaa kuin verrattain samankokoinen kuha. Noniin. Leipashan se. Onks upgradeaus? Voi olla pykälä. Tuleeko tänne? Tää on meidän toiseksi paras kuha. Voi olla. Ei ole. Katohan. Hei! Olihan se nyt yli 60. No ei oo. 50. On yli 60. 55. On yli 60. Se olisi hieno, jos on. On se. Hyvä. Me 20 senttiä, tiedätkö, melkein petrattiin tuolla. Haluut sä puljaa sen? Haluut sä puljaa sen kanssa, niin mä voin sitä liikettä lisää. On tää 60 just. Kato, siellä on taas ihan suus. Ei näy mitään. Lisää. On se muuten varmaan 60 liki. Helppo, tää on 6 femma melkein. No ei oo. 6,3. Aika komea. Ensimmäinen kortin parannuskala. 63 senttiä. Isompiakin ollaan nähty, mutta onhan tää nyt komea. Upea kuparikylki. On hieno. Hyvä pyry. Kiitos Antti. Kiitos, että sain kalastaa tämän kalan. Onnistuu se näköjään sultakin. Kastuitko? Molauttiko se oikein? Ei. Ai siis niinku tärpi? Ei, kun se lähti. Ei. Aina välillä kun ne liipasee silleen, että tulee kastuu naama. Joo. Aina inhottavaa. Ja tähän väliin kuunnellaan SVK:n asiaa kuhan kalastuksesta. Kuha on ahvenen tavoin umpirakkoinen kala, eikä se siksi sopeudu nopeisiin paineenvaihteluihin. Me vapaa-ajan kalastajissa suositellaan, että kuhaa ei kalastettaisi liian syvältä. Jos kaikuluotaimeen piirtyy 10 metrin syvyydessä oleva kuha, kannattaa se jättää kalastamatta. Uusi tilaisuus tulee kyllä myöhemmin ja silloin kala voi olla matalammassa vedessä. Suurkuhan vapauttaminen onnistuu parhaiten, kun pidät käsittelyajan mahdollisimman lyhyenä. Koukut voi irrottaa jo kalan ollessa haavissa. Tilanteet elää koko ajan. Pikkuhiljaa nousee kaloja, sijoitukset muuttuu. Joukkueet hakee uusia paikkoja. Nyt Louras lähti tuolla siirtymään. Ottaa pidemmän siirtymän, ilmeisesti menossa toiselle puolelle järveä vähän syvempää aluetta etsimään. Nyt kun niin pystyisi heittämään savitsilla sellaisia neppejä tonne Olisiko hienoa heittää pinturia tässä? Eikö juurako alle tonne, kato? Joo. Jotain stikkiä. Niin ois. Ei tää kyllä mitään kirkasta vettä tässä on. Ei. Kuhavettä. Tää on kuhavesi kyllä. Jotain tapahtui. Nyt on vaikea sanoa, että mitä tapahtui, mutta kala löi käytännössä täysin suun kiinni. Juurikaan
mitään kalaa ei olla saatu ottaa, mitä me ollaan tässä viime aikoina heitetty. Kalat korkeintaan pikkusen seurailee jikeä, mutta ei minkäännäköistä tärppihalukkuutta. Meillä olisi taas tossa on tommonen 45 sentin kuha on tossa jikin vieressä ja ei edes kattonut kohti jikiä, vaan jatkomatkaa ohitteen. Joo, se tuli ihan läheltä. Ihan piikki. Vähän oikein. Just. Jakelaa. Ota ylös. Ja lataa kiinni ja 4-6. Mau. Ole hyvä. Ei vissi ihan. No kai, kamala peto. Täällä on lappu täys, niitä kolina kuuluu. Joo, 4-6. Hei! Kuhan sain! Bear down. Juhlallinen hetki. Lappu täynnä. Joo. Mitäs nyt? Iso kuha jostain. Monttu alkaa olemaan aika rökitetty. Se toisella puolella ei ole paljon käynyt porukkaa. Tässä livekalastuksessa on oikeastaan 2 hallitsevaa merkkiä, eli Lowrance ja Garmin. Tuossa takana on Team Lowrance, eli Pyry Granlund ja Antti Kalliosaari. Antti on nuoresta iästään huolimatta kalastanut melko pitkään on liveluotaimilla, ja mä väittäisin, että Antti on ehkä Suomen parhaimpia livekalastajia, ja nimenomaan mitä tulee kuhan kalastamiseen. Nyt jätkät on liikkeellä Pyryn opasveneellä, eli melko isolla veneellä, mutta annetaan Antin kertoa, minkälaista kalustoa se itse käyttää. Ohjelma antaa sellaisen kuvan, että täsmähommissa pitää olla vehkeitä aika viimeisen päälle ja vähintään 100-heppainen moottori ja kyllä 5 metriä olisi ainakin oltava veneelläkin pituutta ja näin. Itse touhuun täsmähommia paljon pikkuveneellä. Mulla on karva auki 4 metriä pitkä Velmarin paatti ja sitten sähkökone siinä tulee tuo sillä täsmää. Et sitä voi ihan hyvin harrastaa pienilläkin veneillä, että sen ei aina tarvitse olla tällainen iso urheilukalastusvene niin sanotusti. Siis varmaan 100 kuhalle ollaan heitetty tänään ja 5 mittakuhaa ylös. Kyllä aikamoista, aika vaikea on ollut ainakin meille. Että en tiedä sitten miten muut joukkueet on onnistunut kalat saamaan lyömään, mutta meillä ei ainakaan ollut kyllä helppoa missään tapauksessa. Nyt on niin erikoista toi kuhan syömättömyys kautta syöminen, että ei auta kuin vaan kokeilla mitä erikoisempia juttuja ja katsotaan, jos me keksitään jotain, mihinkä me saadaan ottaa, niitä kaloja kyllä löytyy. Se ei ole tälläkään hetkellä ongelma, vaan se, että virulaiset ei syö mitään. Lourancen taktiikan muutos, eli Kivijärveltä siirtyminen Lahnajärveltä tuollaista pientä kanavaa pitkin, niin tuotti heti tulosta. Siellä on mittakuha heti haavissa. Ja jikin naulaa saman tien. On kyllä ihan ok väri. Se nyt ihan korotus. Ei se ei välttämättä ole. No on se korotus. Kyllä se hyvin otti siihen. On se korotus. 52. Saisiko sitä mitään jumppia tosta? Uudella alueella on paljon kaloja ja niitä eivät muut joukkueet ole vielä kalastaneet. Iso jaska vai pikku jaska? Iso jaska. Tää on se salkki. Pikkusen jo luuli. Ei kelvannut tällä kertaa jaska. Ottaisko? Vähän meinaa lähteä pohjalta. Pieni. No en tiedä. Vaihto keitäkin 4 puolikkaaseen Easy Signeriin. Se antoi sieltä kalan, mutta onko Kyllä, se on just mittakala. Justiin 4-5. Just näin. Mä kevensin selkeästi päätä. Toin ihan 5 grammaan asti, että saadaan oikein pitkiä leijutuksia noille kuhille, kun ne ei meinaa oikein ottaa mihinkään. Toi edellinen kuha, mikä me tällä saatiin, meidän viimeinen mittakala, niin vaati semmoisen 10 sekuntia hinkutusta siinä nenä edessä ennen kuin se otti. Ja viehänä meillä oli tossa toi Keitekin Easy Signeri 4,5 tuumainen. Tässä on tosi eloisa uinti ja täällä on
tässä on aika paljon suolaa tässä jikissä, se on aika kelluva. Ja sitten näissä on myös tommonen voimakas hajuste, niin se on monesti tommoselle arellekalalle hyvä. Tultiin tähän vähän sivummalle alueelle, mitä porukka ei ole vielä niin onkinut. Ja katsotaan, jos me löydettäisiin täältä vähän aktiivisempia kuhia. Mä uskoisin, että iltaa kohti se aktiivisuus nousee. Vielä varsinkin, jos kukaan ei ole onkinut niitä kuhia, niin... Aika nätisti suoraan siitä tulee jo. Nyt. Hyvä. After a long time, we had a fish. Ei ollut kyllä. Is it improvement? Ei ollut. On se ehkä pikkasen. Olipa löysillä jarrulla. On improvementti, hei. Onko? Nyt tarvittais pihit. Koska siellä on Cannibal Sad on aika nätisti tuolla. Paikanvaihosta oli apua. Aika äkkiä siitä heti. Saatiin korttiin tarvittava parannus. Tuossa vähän spekuloitiin, että riittinen tilanne olisi ehkä semmoinen tasan 3 metriä. Olisi hyvä nyt seuraava steppi. Ja se on tällä kalalla, se on just siinä. Se on tasan 3 metriä nyt. Äskinen kala tuli Savitskiari Cannibal Sadillä 10-senttinen. Toimii hienosti pohjalinjassa, löytyy 3 koossa ja toimii ihan hyvin myös täsmäheitossa. Meillä on tuossa vähän erilainen paikkatyyppi sen puolesta ehkä, että on niin kuin paljon sisäisempi monttu. Ja tästä virtaa vettä aika paljon läpi ja meillä on käytännössä aika jyrkät reunat. Käytännössä heti kun monttu loppuu, niin nousee tommoseen heinikkoon. Että tää on ehkä enemmän semmonen, että jos normaalisti tulisi järvelle etsiä haukia, niin tää olisi erittäin hyvä monttu semmoiseen hommaan. Että tää kerää kyllä pikkukalaa ja haukia sitä myötä hyvin, mutta tällä kertaa me haetaan täältä kyllä kuhia ja niitäkin näköjään tänne monttuun on pesiytynyt, että Hyvä Janne. Eiku jää köykäisellä päällä. Mä Just näin. Ainoa ongelma siinä köykäisessä päässä on vaan, kun se on niin hidas. Niin. Se on tappavan tehokas. Niinhän se on. Sieltä tuli heti reilusti senttejä lisää. Se oli todella hyvä parannus. 65. Joo, 65 senttiä. Se 20 senttiä tuli siitä lisää, mitä oli puhettakin. Ja, just näin. Todella hieno kuha. Se nappasi siihen sun Sevroon sama vieheeseen, millä eilen vedettiin ahvenia, niin just näin. Tänään vedettiin komeita kuhia. Älä koita piilottaa tätä mun ruskeata otikkaa. Aina kun me lähdetään etsiä, se on aina tuolla jossain perällä. Kerro mulle, missä kohin tossa on ruskeita? Kerro. Tässä. Niin, vähän joka puolella. Näytä mulle, mistä tossa on ruskeita. Mä voin näyttää, kun on vähän joka puolella. Siis ne on kaikki ihan yhtä hyviä. Valkoinen. Paitsi toi ruskea on vähän parempi kuin ne muut. Tässä on vielä 45 minuuttia aikaa ja lappu on täysi ja tommonen ihan nyt ok peruskaloja löytyy sieltä kyllä. Ja nyt koitetaan vielä, ei auttanut kun palata vanhoille mestoille ja otetaan 45 minuuttia aktiivista pyörimistä tässä ja katsotaan, jos sais yhden sieltä. Illan kähmystä. Alkaa hämärtää vähän, niin siitä voisi vaikka lyödäkin joku, jos löytyisi. Otti ikkuna noista paremmista kaloista, mitä me ollaan nähty tänään, niin nyt tarvittaisiin sellaista otti ikkunaa. Nyt samanmoinen kuin aamun ikkunasta, niin se tekisi jo paljon. Toihan oli muuten jännä, että tossa kun itekin liikuttiin, niin just ennen niin Garminikin teki vielä loppusiirtymän. En tiedä. Samantyyppistä ehkä, oliko nähneet isoja sitten jossain ja palasivat sinne ja... Mutta Merkurilla on kova kortti. On. Merkurilla on kova kortti. Toni on kova onkimaa. Ruodon kalapaikalla on auennut selkeästi hyvä syönti-ikkuna. Siinä tässä. Voi tulla sentti tai joku, niin en tiedä. Kyllä se yli 45 on. Verrattuna niihin meidän luikkuihin. Just näin, niin kyllä me tästä saadaan muutama sentti lisää. 48 ja sehän on parannusta meille.
Eli tässä on tosiaan tuo Chevron 12-senttinen realistinen kalajiki ja sitten siinä on Keitekin 4,5-tuumainen Easy-Signeri. Ja näillähän me ollaan sitten saatu tässä illalla parannuksia korttiin. Ja täällä Chevrolla tuli just tuossa hetki sitten 65-senttinen kala ja Keitekillä tuli 48 senttiä. 3,5 minuuttia aikaa jäljellä. Katsotaan, jos Antti kairaisi mulle tästä vielä kala heitettäväksi, niin olisi tosi kiva saada tohon vielä joku yksi kala näytille. Ei olla niin kuin nähty tässä nyt mitään iltaaktiivisuutta. Muutamalle jollekin selvälle parannukselle ollaan yritetty uittaa tohon naamalle, niin ei minkään näköistä kiinnostusta kalalla. Niin Pistin pikkusen hanaa sitten, että saatiin tommonen. Joo, tasapainoharjoittelu. Niin. North Silver Mercury on liikkeellä Toni Pohjalaisen kalastusopasveneellä. Vilkaistaan seuraavaksi, millaista teknologiaa kipparin toimistosta löytyy. 3 näyttöä tässä käytössä. Yksi on nyt sammutettu jo, ei ole tänään ollut sille käyttöön, mutta viistoluotausnäkymä mulla tulee 2 eri näytöstä. Ne on laitettu eri taajuudelle. Korkeampi taajuus löytyy täältä. Saattaa tietyissä olosuhteissa näyttää pohjakaloja pikkusen tarkemmin ja sitten matalalla taajuudella saadaan hyvä näkymä sitten kaukaa sivuilta. Sitten löytyy tää live-luotausnäkymä tosta ja sitten on vielä karttaruutua ja sitten on downscan-näkymää ja ihan perinteistä 2D-näkymää. Että kaikkien näiden kombinaatioita yhdistelemällä sitten tänään ollaan paljon live-kalastettu kuhaa nimenomaan sitten varsinkin kun vähän koitetaan sitä keskikokoa parempaa kalaa saada yksitellen ongittua, niin ei tarvi olla näin suurta laitteistoa, että tähän hommaan pääsee kiinni, että ihan yhdelläkin ruudulla pärjää alkuun, mutta tässä nyt vähän useampi. Kuhapäivä on nyt saatu päätökseen. Nyt on ryhmäpuhelun vuoro ja joukkueet kuulee muiden tulokset. Joo, tässä on Team Ruoto ja meillä yhteispituus 257. Isoin kala 65 senttiä ja bonuksena 103 hauki. Oi, hienoa komea. Ei mitään, se on Team Lowrance ja suurin kala 78 ja tulos 301. Team Garmin suurin kala 62, yhteispituus 262. Okei. Team North Silver Mercury suurin kala 90, yhteispituus 341. Se on kova. Se on kova lappu. Kova. Se on kova lappu. Ja bonus oli se 99 hauki. Mut ihan hyvä. Me oltiin siinä aivan oikeassa. Että se Pohjalaisen 90, se jäi isommaksi. Tosi hyvä veto Tonilta, mutta sellainen mitä mä oletinkin. Tässä on itse asiassa joka tiimi, paitsi me. Me ei olla haukia löydy. Siellä on 99, 111 ja 103 on niillä pohjilla, että se jättää pikkasen paineet sit sinne meripäivään, mutta... Se on ihan totta. No ei, otetaan sieltä. Katsotaan, että miltä se pelikenttä näyttää sitten. Siellähän niitä löytyy. Kyllä me saatiin aika kova lappu. Karvi jäi viimeiseksi. Niin. Näin se voi joskus käydä. Eilen ylivoimainen 1 ja joo, tänään viimeinen. Aika hyvä. Siellä oli 1 yli 3 metrin kanssa. Ainoa mikä jäi hampaankoloon, niin se hauki. Niin, se olisi ollut kyllä komea Big Fiveissa. Niin. Jos sitten luet, että olisi pitänyt onkia pidempään sitä, mutta meillä oli vähän kiire saada vielä kuhaa. Oli. Ja oikea ratkaisu tehtiin, että saatiin kuitenkin kuhakorttia parannettua sillä, että ei jääty hinkkaamaan liian pitkäksi aikaa. Oli. Joukkueet nostaa tässä veneitä ylös. Oli erittäin hyvä kalapäivä. Kaikki joukkueet sai kortin täyteen. Suurin kala 90 senttiä. Semmoinen kuha painaa jo 7-8 kiloa. Lisäksi tuli hauki. Ruoto sai 1,3 metrin haue. Se on komea kala sekin. Ja käydäänpä vielä lopuksi läpi, millaisiin numeroihin kuhapäivä päättyi. North Silver Mercury 341, Lowrance 301, Garmin 262 ja Ruoto 257. North Silver Mercury jatkoi tasaisin varmaa suorittamista ja voitti päivän ylivoimaisesti. Lowranceilta jäi uupuamaan 1 iso kuha ja sellainen heillä oli pitkään skuupissa, mutta tällä kertaa se oli kalastajiaan ovelampi.
Big Five-taulukko näyttää tältä. Jättimäinen North Silver Merkurin kuha ja bonuksena saatu 99-senttinen hauki tekivät todella hyvää, ja nämä kalat siivittivät joukkueen aivan Garminin kintereille. Kilpailun kokonaispisteet näyttävät 2 kisapäivän jälkeen tältä. North Silver on Garminiin nähden lähdössä 1 pisteen etulyöntiasemassa kohti finaalia. Pisteeroista huolimatta tässä vaiheessa kisaa myös Ruodolla ja Lowrancella on edelleen mahdollisuus voittaa. Näissä molemmissa veneissä on rautaista osaamista merikalastukseen ja tilanne voi muuttua isojen kalojen myötä. Jos sä itse innostuit kilpakalastamisesta, niin käy katsoa pikemasters.fi. Sieltä löytyy kesän kalastuskilpailut. Kerää oma joukkue ja voit kalastaa missä päin Suomea vaan. Tervetuloa mukaan. Viikon päästä ollaankin sitten merellä kalastaa haukea. 5 pisintä haukea ratkaisee ja silloin selvii koko kilpailun voittaja. Tervetuloa mukaan.